Etsitkö uutta kotia tai harkitsetko oman asuntosi myyntiä? Strand Properties markkinoi asuntoja laajalla kattauksella myös televisiossa. Tutustu monipuoliseen tarjontaamme. Ylellisiin kaupunkiasuntoihin, merellisiin huvilakohteisiin ja upeisiin omakotitaloihin pääkaupunkiseudulla, Turun alueella sekä pian myös Tampereella. Kohteemme eivät ole vain myytäviä asuntoja. Ne ovat koteja, joissa asukkaat voivat elää juuri oman näköistään elämää. Me varmistamme, että asuntosi esittely ja myynti tehdään huolella ja ammattitaidolla. Meitä ohjaa halu tarjota 5 tähden palvelua alusta loppuun asti sekä asuntojen myyjille että ostajille. Haluatko myytävän asuntosi esille? Ota yhteyttä ammattitaitoisiin välittäjiimme jo tänään osoitteessa strand.fi ja varmistetaan yhdessä, että asuntosi saa ansaitsemansa huomion.